konnustaminen. Joo, video päällä. Hei kaikki, mä täältä tuossa video tähän pelaan Simsia. Jakson numero 2. Jatkamme tämän pelin pelaamista, kunnes minä kuolen. Vai mitä minä? Laita vatsisin päälle oikeesti. Kuka ihan on nähdä? Mä laitan vaatteet heti päälle, kun mä herän. Okei. Okay. Mikä M? Vaihda sua. Oh my god, minä. Se oli trukki. Miten menee? Noin, mene pois, mene pois, mene pois. What? Miksi mä vaan otin uusi kirja? Ei kai heti. Eikö mun pitäisi katsoa vähän sen tiekkua? Se on kun minä olen poissa. Mä oon vähän juttu tämän hausina. Mä voin rakentaa tänne juttuja. Paljonkin juttuja. Aion tehdä jotain, jota kukaan ei ole ennen tehnyt. Ja mikä se on? Te varmaan kysytte. Onks tää kaikki on varmaan tehtävä? Noi huonet? No niin, noin! Se on aina juttu, mitä aion tehdä nytteen. Laittaa vaan tämän tänne. Noin, tehtävä on suoritettu. Pitää vaan odottaa, että mä oon valmis koulusta. Ei, mä tulin! Tee sun läksyjä se. Tee sun läksyt! Ai, sulla ei ole läksyjä. Nice. Okei, sä katsot TV. TV on parasta. Mä katson aina TV, en ikään kieliä. No niin, katsotaan. Mikä hitsi, mä otin vaan paljon vanhempia. Jee, maali! Onko sulla videopelejä? Mikä tää ajattelee ongelmia? Mitä hitsiä mä teen täällä? Laita pois nää kirjat edes. Se on niinku oikein minä oikeassa elämässä. Mä oon niin laiskele, en jaksa laittaa ne pois. Tai onko se sama paikka, mihin ne paikka on, niin ne kuuluu. Aina kun mä vaan siis ei, mä aion kävellä. Minä mä aion mennä. Aion katsoa TV:tä. Yeah! Maali! Mikä tää on? Oh. Okay. Linkkoti.
toi kikki. Oh. Ringlar eats Habana. Taisin poten joka päivä vaan katson TV:tä ja pelaan videopelejä. Se on niinku video oikeassa elämässä. Loistavaa. Voisi taitoa vaan, se on surkeilta, koska on... Oh. Oh. Oh, ei, kun joku soittaa mulle. Okei, okay, sopii. Hyvä, mä en lukenut mitään. Ohan tulee käymään. Ei, miten menee? Tuletko syömään mun kasviskakkuja? Mä muistan, että mä en tykätä kasviskakkuista. Sä tulit tänne ilmata! Yes, Robi! Delish! Should we see a bee now? Beneath! Ja mitä hitsi mä tein? Zagana! Kadish! Mitä mä annan heille? Tää on niin outoa. Tää on niin outo! Onko se puhuttu hampaat? Täältä sun hampaat. No ei, tee tää paikka hyödyksi. Mä en tehdä tätä paikkaa turhaan. Ehkä kannattaa sitten teikin lukea, mitä pitää tehdä. Ja Jussi on hyvä. Rillaa. Mikä ne seimaks yksi on? Okei, tämä sitten. Näyttää hyviltä. Oot hyvä kokkaamaan minä. En oikeesti ole hyvä kokkaamaan. Mitä sä teet täällä? Hui! Kilakkia! Mua on nälkä! Mitä täällä on uusi leikkasi? Okei, laita pois. Laita tänne jääkaappiin, että sä voit syödä myöhemmin. Ööök. Ööök. Joku laittaa meidän ruoan sinne. Eikä ikään syönyt sitä. Ihmiset kävelevät mui. Okei, se on poika. Ei vielä. Yritämme etsiä matkaamaan yksinäni. Mene matkaamaan ruoasi kanssa. Ootko ikään matkannut sun ruoan kanssa tää haustia kotona? Etkö? No näkyjä mä olen. Lataa jo. Lata! Mä oon matkustan vähän paikkaa, katso mitä täällä on, okei. Kirjasto. Hetki odota! Okei, Willow Creekin arkisto. Mitä hiti, mihin ei ole isoja taloja? Kuka täällä asuu? Mä menen kirjastolle katsomaan, mitä kirjastossa on.
Mutta mä löydän jonkun pojan nimeltään Miran sieltä. Paikka on ihan tyhjä, täällä ei ole ketään. Mua on ajan hukat. Okei, matkustetaan. Voitko vaikka sinut, koska hän on meidän hyvä kaveri. Kun mä sanon, me ei ole tarvitse jotain minun. Ja minä mä menen. Tänne vaikka. Olet jotain ihmisiä, jolla mä voin sanoa moi ja heippa! Ja miksi kukaan ei mennä kirjastolle lukemaan? Tai ostamaan mitään sarjakuvia? Tai etkö ota lainaamaan mitään? Tai onko lukemaan mitään? Come on! Okei, okay, onko tää ketään? Onko tää aidoi? Okei, okay, täällä on joku. Eikö tää ole vaan kaksi ihmistä? Hei. Katsotaan, miten voi sanoa moi. Esittele ystävällisesti, esittele töykeästi, esittele hauskasti. No mä oon hauska jätkä, oi, mä oon tosi hauska jätkä. Älä kasva teivätä nytten. Sarzu. Ihmisiä tänne, wow. Tuleeko tää kaikki vaan katsomaan tota naista? Wow. Mikä tää tarkoittaa? Ilkikurinen, eipä oikeasti. Fe ei oikea välitä kaikista näistä tempuista ja leikistä. Pitäisikö hänen jättää leikit sikseen ja hyväksyä, että hän ei pidä ikikurisuudesta? Ei! Oh, missä minä voin mennä läpi? Miksi kaikki katsoo tota naista just tossa? Okei, katsotaan mitä voisin näyttää. Ai tois tää! Oi Kevin! Siis mistä Kevin? Mitä tapahtuu? Ai joo, tuossa on mun liikuntavaatteet. Mä tykkään tosta teemaneesta. Come on, taistele! Taistele koko niin. Taistele! Ja mä tiedän, että minä. Nyt mennään tonne. Auhaat mennä nukkumaan, okei. Viedän sut kotiin.
Okei. Okay. Ah, minne sä meet? Mitä on huimea kutti? Matkusta kotiin! Sitä pitää aina matkusta kotiin. Olen mennyt yksin. Koska moni väsyy, ei kaudu kuin kerran kanssa. Vielä! Come on, lataudu. Ei, matkusta kotiin! Jee, matkustetaan sinne! Tuo liikuntapaikka on niin outo. Miksi ihmiset katsoi toisiaan? Me katsotaan toisiamme niin kuin olisimme oikeasti ihmisiä. Muahaha! Oikeasti jyrkkiä pitu, joka haluaa syödä ihmisiä. Mikä tää? Ou. Ou! Ou, mitä hitsu? Mä unen, että se oli mun suominimi. Wow. Mä unen, että se oli suominimi. Ei, mene vaan nukkumaan. Oikeasti. No, pitäisi aina mennä katsomaan vessaa ennen kuin menee nukkumaan. Päällä päällä, hello! Olette nyt mennä nukkumaan. Mä nyt ei ole enää ongelmia. Oh, come on! Nälkä! Ja se on aina, oh my god. Miksi sä taudin vaikka hoita itseäni? Hetki, koulussa on ruokaa vai mitä? Mitä tää koulussa? Joten juttu, okei. Stressaantunut opettaja on kipaistava luokasta hakemaan lääkkeitään. Hän pyytää luokkaa stumaan hiljaa ja jatkamaan lukutehtävänsä. Sillä aikaa teettekö Mr. Piskeffin niin kuin käsketään vai yritätkö hän tehdä osan kotitehtävästä sillä aikaa kun opettaja on poissa? Läksyjä? Mulla ei ollut läksyjä silloin. Mä koko tehtävä, koska mä koko ajan unohdan tehdä läksyt. Mä en ikään tehdä läksyjä. Se on iso ongelma. Hei, tänne tuotakaa takaisin. Ouu, sua on iso rubiini sun päässä. Mä menen vaan telkkariin katsomaan juttuja. Hieno ohjelma. Ei ennen kuin sä menet suihkuun, mä tiedän sun läksyt. Läksyt? Täällä? Tee läksyt. Tee ensin läksyt, koska läksyt on tärkeämpi kuin suihku. Mä menen suihku kerran viikossa, siis ei haittaa. Ei! Mä teen läksyjä! Sä et voi tulla mun luo, jos mä teen läksyjä. Kyllä nää jutut tässä on. Oletko valmis? Onko paljon läksyjä?
Hei, niin sä viimekin teit sun läksy, siis. Suihkuaika, sun lempiaika on suihkuaikaa. Ei ole yksi mun lempiaika, kun katsot teillä. Oh, come on, taas tollanen, oh my god. Niin rankka huitaa minusta, kun niin rankka... Mitenkä kun sä oot takana? Tää on lapsista ja peli, siis miksi ne näyttäisi niiden pepunsa? Sä spuolasit vessan pöntä, et sä menisit vessalle. Luot kirjaa. Se on niin vanhanaikaista. Oh my god, se on koko ajan ongelmia! Miksi minulla on niin paljon ongelmia? Miksi mulla on niin paljon ongelmia? Mene vaan ottaa nakki. Sitten menemme erikoistelle paikalle. Noin. Kaikki hyvin. Kaikki on hyvin. Ai. Älä huoli, me menemme nyt matkalle. Ei, et mene nukkumaan, koska me tehtiin ei mitään koko päivän ajan. Okei, mene matkalle. Mene matkalle meidän ystävän kanssa. Ja parhaan ystävän kanssa tähän hetkellä. Meoksi! On niin vaikea... Miksi? Noturu! Tää vaikka näyttää hyvältä. Mikä parempaa? Mennä tonne juhlapaikalla tai... olla koko ajan pelaamassa ja pakastua teivät koko ajan. On äkki tikkainen, on äkki tikkainen! Kikainen, pikainen, hehe, no niin hauska. Voi puhua vähän senään. Dressa uudesta. Chef like a goblin! Tathar Xorbalchuk, Skipa no Chongo, Tuluk! Mitä? Kalaa, kalaa! Horrid! Brasho Prump, Witch, Pick! Sä voit tutustua uusia ihmisiä baarissa myös. Tuo ehkä tykkää musiikista. Hei, tuo nainen taas! Au! Deittaako se joukkoa? Ops, on aika hyvä mies deittaa. Baarimies. Täällä ei oo ketään juotavaa. Kuka ei haluu juoda täällä? Kaikki vaan haluaa istua pöydässä. Wow. Wow. Kaikki vaan haluaa... Oh, okei. Okay. Viimekin joku menee. Muuten, mitä hittiä tämä vai? Mitä sua vaivaa nyt? Ootko mä syt? Oh, onnelka, okei. Miten mä voin sanoa? Ota sipsejä! Oi, tervehdin häntä. Esitteli itseä hauskaksi. Sä voit syödä sun ruokasi ja kaikki on... Kato! Kato, kukki tekee siistiä temppuja! Okei, okay, baarimies. Kutsuttu baarimieheksi. Japs, syö! Oo, syö sipsiä. Okei, heippa tyttö. Hei, sä menet ylös. No ei, uusia ihmisiä. Mikä on uusia ihmisiä? Tanssi! Tanssi musiikin perässä! Uk, uk, uk!
nyt mä tanssin. Wow, mä tykkään, mä todellakin tykkään tosta baanimiehestä. Pidä uskoa sun töissä, koska mä häivyn, heippa. Jee, mata. Mä kai surkeimmat tanssiliikkeet ikinä. Mä oon surkei tanssiliikkeet ikinä. Spinot? Oh, minne mut ystävä meni? Ai. Ai, nyt on päivä, valvoi koko yön. Absoom. Mitä? Yeboo! Miks sua tänne? Ogarin on here! Oi! Mä tutustun paljon ihmisiä nyt täällä. Hey, Bo! Mabsi. Abba, Arnoi! Oh my god, mä oon tosi iloinen nyt. Kats kuinka iloinen minä olen. Tee joku hauska vitsi. Oiks täällä? Mä en lue mitään. Tutustu. Hey, boo. Okay, hey, pop. Slim. Too lame. Whoa, I hate to just... I hate to just... hello, Oscar. Eikö meidän mielessä menet aasta tutustu tohon ihmiseenkin? Suwa! Puhumme! Suwada! Hyvät aasasos. Mä en saa hyvät liikkeet, mutta... Kuka tuo? Sä toit meidän keskusteluun, mies! Mies, sä toit meidän keskusteluun! Mitä hitsiä! Ja tulit vaan tuo meidän keskustelun tonttiin. Aika mennä toiselle reissulle. Mä tutustun vaan uusiin ihmisiin! Come on, Latoudu! Katsotaan, mennä joku taloon. Voi katsomaan sanomaan moi, kun... Hei, mä tulin tähän taloon, hei! Katsotaan. Vaikka noihin taloihin. Ystävä, tuu vaan mukaan. Nyt Baani on mun ystävä. Voi kutsua hänet kesken työn. Etkö onko hän aina töissä? Se on hyvä kysymys. Onko se aina töissä? Muuten mun olisi olla tämä pupi, koska Josefina on tänään syttärit, siis tätä on ainoa video, jota mä aion tehdä, niin kuin ainoa. Ehkä ainoa video, jota aion tehdä näin. Mä en! Laita pakko, jos haluat lisää simsejä! Hei, ystävä, mikä sun nimi on, mä oon odon, niin mä en ikään tiedä sun nimi. Saatu sun vaan lasammaksi. Okei, lasamma, saanko mä mennä tuonne ovelle? Katsotaan pystykö... Mä niinku tuukeiluun me sinne. Onko tää poliiseita edes? Olisiko jotain meidät pirattitaan kohta? Meidän koti on muuten aika lähellä. Okei. Missä meidän koti... Mä luulen... Missä meidän koti on? Mä luulen, että se on lähellä. Voiko... Saanko me mennä sisälle? Oo, me saamme. Okei. Hei nainen! Mitä hitsi sä teet? Erittää... Hauskalla tavalla. Teillä on valtava talo. Mä oon varassa talo teiltä. Tää sä... Oh, hei, heitä kotsi.
Ei. Hauskaa. Mä tykkään siitä hauskalla tavalla. Okei, mä ajattelin sanoa moi, mutta heippa. Tyyrä tapahtuu. Oi, treenikamoja, mä voin treenata. Oi, hikoilla tyttär. No niin, kasvata vähän sen lihaksia. Oh. Niitä vaan yhtäkkiä vaihdoin vaan vaatteita. Mä yhtäkkiä vaihdoin vaatteita. Come on! Come on! Mä oon niin heikkoa. Tää on niinku oikein... Ah, heitäkää. Mä oon täällä vessalla. Ja niin, vessa on ihan täällä! Wow! Mä uskon, että mä en ikinä kasvata lihaksia. Come on! Onko sun muuten lapsia tänään? Ei ole. No nyt sä oot vielä vessalla, noin. Hyvä poika! Käykö katsoa puhelinta, kun mä oon vessalla? Okei. Onko nuo kaksi naimisissa muuten? Miksi tuossa on lihaksia? Mä en oo vahva, en oo yhtään. Oh, teidän säikon! Miksi te on niin hieno talo? Hei, kun mä otan vaikka sun rahaa, mä aion muuttaa heidän talolle. Hetki, ota. Voinko mä muuttaa tänne, please? Voinko mä muuttaa tänne? Miksi te on kaksi sänkyä? Kaksi isoa sänkyä. Te tietää, että mä aion muuttaa tänne jonain päivänä siis. Ja laittaa sen valmiiksi. No ei, mä takas kotiin, me... Mä teen tippaan ystäviä tänään. No hyvä. No tiedättekö tää? Tiedättekö? Noin. Onpa tyhjä paikka. Voiko kutsua joku tänne? Oi. Tää on tossa. Taas sydän. Täällä on sydän. Ei oo ketään. Hei minä! Oh hei minä! Pitkästä...
Okei, okei. Ja titki. Joo, mä lopetan tämän videon tähän. On kamera täällä. Ehkä voimme jutella aikaa ennen kuin mä lopetan videon. Niinku hei, video ei voi olla niin pitkä vai mitä? Video ei voi olla niin pitkä. Mä haluan lukea mieluummin kirjaa, vaan tuon sitä kanssa. Se meni sisäis... Ei mä en halu... Jatka pöytä videon tykkäsitte, että jatkaa mun kanavaa, please jatkaa, jatkaa! Ja joo, mä oon Miss Piskefi ja menen ensi videolla. Heippa!